Moi, etelätettyä koktailin pariin. Tänään meillä kuinka se tehdään Flaming Sambuca. Leikitään tuleva. Tai ei leikitä, työturvallisuutta. Ei koskaan leikitä. Saatiin nyt pöytä vähän siirretty, tai siirsin pöydän. Tänään ei ole spessujaksoa. Mutta tehdään vähän erilaisimpia. Shotti. Elikkä Flaming Sambuca. Mitä siihen tulee? Kahvipapuja. Kiitos Wayne's Coffee ja Bälle. Sambucaa, italialainen anispohjainen makea likööri. Tämmönen aromilasi, snifteri, tumbleri, tämmönen matala old fashioned lasi niin sanotusti. Näin, että se lepää hyvin. Sitten pilli ja tämmönen napkin servetti. Sekä tietenkin tulentekovälineet. Tää on mä oon ehkä joskus kotona tehnyt tämmösen, mutta siitä on pitkä aika, joten katsotaan miten tää menee tällä kertaa. Kun tää liekitetään, niin no, baareissa tuskin koskaan saatte tämmöstä tilattua, koska tulen kanssa tekemisissä ja edelleenkin muistuttaisin työturvallisuudesta. Älkää tehkö tätä. Tämä ei ole hyvä idea, jos olette tosi humalassa. Ja on paljon ihmisiä, paljon alkoholia ja sattuu vahinkoja, niin tehkää, jos te ette tehkää ensimmäisenä drinkkinä kavereiden kanssa, niin sit ihan ok. Mutta aloitellaan. Tää on just tää sokeri. 4 senttiä sambucaa. 4 mitta kannattaa pestä aika nopeasti. Tai ylipäänsä kun käytätte sambucaa mitossa, niin peskää nopeasti. Se jää muuten siihen. Ja se mitä monet yleensä skippaa, nämä kahvipavut. Tämä on aika oleellinen osa sambucaa, varsinkin kun tämän syyttää tuleen. Jos tätä ei syytä tuleen, niin fine, voi heittää pois. Mutta nyt kun tehdään niin, niin 3 kappaletta. Ei enempää eikä vähempää. Tässä löytyykö onnellisuutta, rikkautta ja terveyttä tai hyvinvointia kuvastavat nämä 3. Eli niin sanotusti konla moska. Kärpästen kanssa. Niitä. Pistetään tuohon nyt, kun voidaan liikittää. Ja nyt mä vielä näytän tämänkin. Tässä siis olen siis puhkaissut pienen reijän. Ja taittopillillä. Niin. Ideahan on siis se, että syytän tämän sambucan tuleen. Anna se hetken aikaa siinä pyöriä. Sen jälkeen kaadetaan sambuka tumbleriin. Ja tukahdutetaan samalla liekki. Tämän jälkeen niin toi, mikä tää, snifteri tähän pillin kohdalle, juodaan paukku, imetään höyryt. Ja tää on olevinaan maailman parasta ikinä. Mut katsotaan, mitä tapahtuu. Jos oot tosi kova, sä pureskelet noin kahvipaput. Mä en sitä nyt tee, koska olen vain, no en oo niin kova. Voidaan pyöritellä vähän lasia. Huomaatkin kauniin liekin. Hetken aikaa aromeja. Ja mun lasi on jo tommonen tulipunaiseksi. Tummui toi lasi reunassa, ehkä pienen väliäkkiä käyttää. Antaa sellaisena hetken. Sitten vedetään paukkuja, otetaan höyryt ja let's shoot. Tähän asti hyvä. Tuo höyryjuttu, niin ei tullut sitä savujuttua pikku, tai siis niin kuin tästä karista. Paukku itsessään oli niin kuin miellyttävä. Vettä silmistä. Hui. Joo. Mä melkein niin kuin
Tämä melkein kannattaa jättää pois. Mutta muuten Flaming Sambuca 1, olkaa hyvä. Joo. Se on toi kaari, kato kun palo lasi pikkusen. Heti tuli epämiettävämpi. Okei, jos teette tälleen, niin kattokaa, ettei lasipalat tuota reunoita, muuten se menee vähän. Ei niin onnistuneesti. Thank you.